Joo, käypäs tuossa niin lähettää Metsolalla käymään, niin Viia Joonille pikku yllätys, katsotaan mitä Jooni. Viia Joonille vähän kuivalihoja, kun mulla on noita tullut kalenterissa ja noin, niin eihän niitä kerkiä itse syyä, niin Viia Joonille vähän kuivalihoa testiä. Joo, täällähän se Metsola on. Ne ajattelee piilossa. Joo, minä lähdin Joonille, että on vähän tuossa niin, tuossa kuivalihoja. Okei. Mulle tullut aina se, mulla on tämmönen joulukalenteri, niin niitä tullut niin paljon, niin eihän niitä kerkiä itse syödä, niin minä ajattelin, että Joonihan se kyllä tykkää kuivalihasta. Maistapa tuossa avattu, niin siinä on valkosipuli. Minä kun olen syönyt tuota, niin ei vaimo tule viereen niillä. Siinä on niin vahva se, tuota, tullut se. Sä ajattelit, että pistetään vahinkokieltä. Niin. Se siitä kun nappot, niin tota. Itse on tykännyt, että pidän kyllä noita parhaana kuivalihana, mitä suopi. Tuoksusta tietää, että on pikkuisen pistetty niinku mausteita. Tää on minusta ihan eri makuisia kuin mitä toi ne kaupan perinteiset, mitä ne myypii semmosia. Onks tämä se sama kaveri, joka oli kerran tuossa siinä. Siinä semmoisessa keksintöohjelmassa, mikä se oli se semmoinen kuivalihakunta. Niin. On se saattanut mutta joskus olla siinä. En nyt mikä se oli. En muista nimeltään sitä telekkariohjelmaa. Oliko se kato se Leijonan luo? Niin, Leijonan. Oli se niin, ehkä oli. Siinä. Niin se oli alkuaikona niin, taas olla siinä. Joo. Sittenhän sillä kato on lähtenyt se rulloamaan pikkuhiljaa. Messulle on monesti tullut, kun tuli kalamessulle, niin siellä maisteltua noita, kun se aina kierrettää noita messuja. Niin. Suomalaista lihaa Suomessa tehty. Joo, siinä on vaikka mitään. Possua ja savua ja pippuria. Siinä on chiliä. Chiliä on siinä. Ja. Joo. Mutta mukava joskus on sitten. Tai monesti tuolla kalassakin niin mukava. Pilikillä nassutella. Niin, pilikillä, niin ei tarvi kuin vähän siitä napsi. Nälkä lähtee äkkiä, kun se, mutta sitten on suolasi, kun rupeaa kyllä janouttamaan niitä. Sullahan on siellä ves lähellä. Niin. Joo, ja tässähän tullut on sitten uusi vuosi, niin Joonilla on tiellä sitten myynnissä ne rakettitukun pommit, niin katsotaan nekin sitten, että mitä, minkälainen valikoma sieltä löytyy. Joo, sinä jonkunnäköisen arsenaalin käyt hakemassa. Pitää se jonkunlainen katsoa siitä, että niitähän tullut on nyt tällekin vuodelle paljon niitä uutuuksia, niin siinähän tuo näkyy, että minkälaiset kehkeet. Kiuru vielä etäjä sitä rakettitukun pistettä muualla ollakaan. Ei oo muualla. Joo. Ei sulla on sitten lähin seuraava. Kyllä. Mitä se oli muuta? Puunkaatohommia ja. Puunkaatohommia on tehty ja tässä kaappoa pietty pien kanneita. No joo. Nyt se ruppee niinku hiljenemään, että voi vaihtaa jälkeen, kun vähän tulloo lunta ja pakkasta. Niin. Alkaa pikkuhiljaa. Siihen nyt on totuttu, että se on niinku vuodesta toiseen sama sesonki. Niin kyllä. Sesonki on kesällä. Mutta ei sinne mitään. Käytti Jooni ja juttu sille, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.